Moi kaikille, täällä on Anets ja tänään mä teen mun kanavan ensimmäisen videon, eli tää on suomalainen pelailukanava, jonka nimeksi on siis tullut nyt Anets ja mä teen tänne ihan pelailua oleellista laitaan ja tänään meillä on pelinä Hitman Blood Money, eli tässä pitää pelata sellaisella agentilla 7 toiselta nimeltään Hitmanilla, joka tekee palkkamurhia ja salamurhia tällaiselle toimistolle. Ja me aina mitä paremmin me suoritetaan näitä tehtäviä, niin sitä parempi rääkki me saadaan. Eli tänään meillä on kohteena Donna Delgado ja Manuel Delgado, eli nämä on isä ja poika ja nämä on sitten tehnyt jotain pahaa tai sitten tämä toimisto on vaan käskenyt meidät jotenkin tappamaan nämä. Mutta kuitenkin elikkä meillä on nämä 2 kohdetta ja tää tapahtuu tosiaan Chilessä tällaisissa juhlissa ja tää saapuu tältä vesijetillä tää Donna Delgado tänne juhliin ja tää on Manuel ottamassa tässä laiturilla näköisesti vastaan, mut kuitenkin eli nyt me ollaan valmiita aloittaa tätä tehtävä ja lähdetään ihan aikaksi tästä niin kuin juhlien pääovesta sisään. Sitten juostaan tänne suoraan päätä tänne viinikelarin oville. Mennään hiipien tästä sisään. Ja toi vartija ei huomaa meitä. Täällä on meidän ensimmäinen kohde, eli tää on tää Manuel Delgado. Ja se on menossa tonne sen omaan huoneeseensa tällä hetkellä. Mutta koska me ei haluta, että se enää elää ja me jotta tappaa sen, mä sitä päähän. Näin. Okei, eli nyt me sitten rahataan sitä tänne sen huoneeseen, minne se oli menossakin. Eli kun me ei haluta herättää mitään huomiota, niin me voidaan kadottaa tämä Manuel Delgadon ruumis tänne sen huoneen boksiin. Joo. Eli me ollaan nyt tapettu meidän ensimmäinen kohde. Ja tää oli siis näin yksinkertainen tää ensimmäisen kohteen tappaminen. Mä vielä viivin tästä sen takia, että kun tossa on toi vartija tuossa, joka vartioi siis viinikellarin sisäänpääsyä, niin mä vielä menen tästä niin, että se ei näe mua. Eli näin. Me ollaan nyt saatu tapettu meidän ensimmäinen kohde ja nyt me lähdetään hakemaan meidän valeasua. Ja ihan vaan sen takia, koska toi Donna Delgado, niin sen oma asunto on tossa tänne juhlien ulkopuolella. Eli se on niinku tuolla toisella puolella. Niin me tarvitaan tämmönen valeasu, että päästään yhdelle tietylle alueelle. Me ei tällä juhlavartijana asulla itse asiassa päästä sinne asunnon sisään. Mutta mulla on yksi toinen kulkureitti, miten me päästään sinne asuntoon. Eli tässä on vartija. Otetaan tuosta tainnutuspiikki ja pistetään sille tainnutuspiikki niskaan. Siitä vaan. Näin. Okei. Pistetään piikki talteen, sitten pukeudutaan vartijaksi ja otetaan vartijaakin kädestä ja kuljetaan se tänne metsään niin, että ketään ei häiritse tääkään ruumis tässä näin. No ainakin mä oon ihan raahatusta tarpeeksi ja sillä jää shotgunikin tohon maahan. Otetaan vielä se ja heitetään sekin tonne lepikkoon, niin me ei sitäkään tarvita. Okei, nyt me ollaan valeasu ja nyt me lähdetään kohti meidän toisen kohteen asuntoa. Eli se sijaitsee tämän tämän juhlarakennuksen ulkopuolella tuolla toisella puolella. Eli tuolla päin. Ja se miksi me ei päästä tuosta ovista sisään on se, että nämä pitää hirveätä huolta nämä Donna Delgadon henkivartijat siitä, että tänne asuntoon ei mene ketään ylimääräisiä. Eli noi ottaa heti sanoo meille, että tänne ei ole mitään asiaa, joten me nyt mennään tänne sivureitille ja kiivetään tällaista putkea ylös tänne katolle. Ja nyt käännytään tästä ympäri. Ja tuolla on vartija, joka katsoo tonne alas. Ja
Otetaan nyt sen pää niinku häviää tavallaan tuonne katoksen alle. Niin että se ei näe meitä täällä katolla tai tuossa katoksen päällä seikkailemassa. Okei, eli nyt me ollaan valmiita menemään tästä tänne. Ja me voidaan mennä tästä ikkunasta sisään. Ja nyt se kaveri on aina joko osoittamassa selloa tossa, tai sitten se on täällä röökillä täällä toisella puolella tätä sen asuntoa. Eli tossa on nukkuva vartija. Me mennään vaan tämän jatken taakse ja tönästään se alas. Eli näin. Me ollaan saatu nyt tapettua meidän molemmat kohteet. Ja nyt me lähdetään siitä samasta ikkunasta pois. Tästä näin. Ei se... Katsotaan vielä, että se... Joo, ei se ole täällä. Niin se vartija ei ole täällä. Niin että se ei näe meitä. Siinä se onkin. Moi. Ja nyt lähdetään vaan hakemaan meille se meidän puku takaisin. Ja sitten me voidaan paeta tältä paikalta. Elikkä lähdetään ihan sinne samalle puolelle, mistä me haettiin se meidän valeasu. Niin että saadaan meidän puku takaisin, niin voidaan sitten lähteä pois täältä. Ja se mitä me paetaan täältä on, että mennään sinne laiturille, mistä tämä Donna Fidel Card tuli tänne juhliin. Ja paetaan sen omalla vesijetillä pois sit täältä. Eli tästä näin pukeudutaan. Noin. Ja nyt Hitman on periaatteessa suorittanut tehtävänsä. Ja nyt sitten lähdetään ihan sama reitti kuin tultiin. Niin takaisin tai siis ihan sama reitti kuin tultiin tuolta toisen kohti asunnon kohdalta alas, niin lähdetään ihan samaa tietä, missä se vartija seisoo, niin takaisin tänne kielekkeen lähelle. Täällä on yksi sellainen reitti, mistä me päästään aika hyvin pakenemaan. Eli tästä näin, tän aidan vierustaa näin. Ja tässä näin on tämmönen reitti, eli tässä on tän kaverin asunto ja mä tönästin se tuolta alas. Se on nyt puolustusonnettomuudessa. Ja otetaan se vielä tosta pistooli tosta. Tuommoinen revolveri ihan semi-hieno. Otetaan se revolveri vielä tosta alta ja lähdetään sitten tästä pois. Eli jos me haluttais saada tämän pelin paras ränkki, tietysti Silent Assassin, niin noita ruumiita ei saa löytää yhtään. Me ei saa tappaa sivullisia ja meidän pitää toimia aivan hiljaa ja salassa. Ja nyt kun toinen ruumis löydetään tosta, niin se on niinku lavastettu näyttämään onnettomuudelta tavallaan, kun tämä kaveri tippui siitä tai no mehän se tönästiin, mutta tää kaveri mukamas tippui siitä parvekkeelta alas, kun se oli siinä tupakalla. Tässä on nukkuva vartija, tässä on se kaverin vesijetti. Ja me hyvätetään vesijettiin ja lähdetään pois täältä ja ollaan sit suoritettu tän Let's Playn ensimmäinen tehtävä. Eli näin. Eli Total Kills 1, me ammuttiin yksi kuti. Yksi kuti osui, meillä oli onnettomuuksia 3, eli ne 2 siviiliä meidän piti tönästä alas ihan sen takia, että me päästään pakenemaan paikalta. Ja se yksi meidän kohteistakin kuoli onnettomuudessa. Ja sitten niin sitä ei lasketa, että kun tässä lukee, että no, minä katsoin, että headshots 1, eli me saatiin 1 headshotti. Ja bodies found 0, koska toi yksi jätkä kuoli, tai se meidän yksi kohde kuoli siinä onnettomuudessa. Ja me ei saatu witnessia, me ei nähty kamerassa, ja me saatiin tämän pelin paras ränkki, eli Silent Assassin. Me ei tehty yhtään ääntä, me ei tehty yhtään violencea, ja me suoritettiin tätä tehtävää 7 minuutissa ja 19 sekunnissa. Näin. Eli mä olin Adets, tää oli mun kanavan ensimmäinen video. Mä teen tänne kanavalle lisää pelailua.
Nähdään seuraavalla kerralla pelien parissa. Morjens!